asetelmahan on loistakas. Ehkä muistot kultaa ajan. Itse asiassa mä olin hyvin semmoinen rento. Jännitti oikeastaan enemmän kolmanteen sarjaan meno. Se on tuohon semifinaaliin latasin kaiken ja sitten kultaottelu se mitä tulee enää sen jälkeen. Radat oli samat näkymät kuin katto kallioseinämää. Ja ilma, lämpötila, sitä en muista. Aika vähän jäi muistoja sieltä, kun en muista edes palkintoja jaosta juuri mitään. Rakkaat terveiset sinne lapsukaisille ja totta kai vanhemmille kanssa.